Tervehdys kaikille. Minun nimeni on Severi Korhonen ja tällä videolla minä esittelen minun diplomityöni. Diplomityöni on tehty Aalto-yliopistossa ja diplomityöni aiheena on kausittainen kaukolämmön tuotanto lämpöpumpuilla. Käydään ensiksi läpi yhteistyötahot. Eli työ on toteutettu työnantajalleni Adven Oy:lle. Tutkimuskohteena on toiminut Adven Oyn omistamat kaukolämpöverkot ja Advenin puolelta työn ohjaajana on toiminut diplomi-insinööri Jaakko Tiittanen. Aalto-yliopiston puolelta työn valvojana on toiminut professori Risto Lahdelma. Sitten käydään työn tausta ja motivaatio. Eli ensimmäisenä motivaattorina on lämmityksen sähköistyminen. Nykyään lämmöntuotantoon haetaan yhä enemmän ratkaisuja, joissa energiaa tuotetaan sähköllä muiden polttoaineiden sijaan. Toisena motivaattorina on kesäajan pieni lämmityksen tarve. Kesäajalla tarvitaan kaukolämpöä nimittäin vain lämpimän käyttöveden takia, mutta sitä tarvitaan kumminkin aina. Näiden kahden ensimmäisen motivaattorin pohjalta syntyi loppujen lopuksi sitten työn aihe, eli haluttiin keksiä ja tutkia, että kannattaisiko kesäajan pieni lämmityksen tarve tuottaa sähköllä. Kolmantena motivaattorina on öljystä luopuminen. Eli perinteisesti kun ollaan tuotettu kesäajalla kaukolämpöä, se on tehty pääosin kiinteän polttoaineen kattiloilla Advenilla. Ja polttoaineena on toiminut turve, hake ja puupelletti. Kesäajalla kuitenkin, kun pääkattila on huoltotauolla, niin silloin käytetään varakattiloita, ja varakattiloiden pääpolttoaineena on yleensä ollut öljy. Eli näiden huoltokatkojen aikana, jos voitaisiin tuottaa lämpö sähköllä, niin voitaisiin luopua kesäaikaisesta öljyn käytöstä. Neljäntenä motivaattorina on sähköverkon tasapainottaminen. Eli kesäaikana, kun aurinkosähkön määrä on lisääntynyt, sähkön hinta on ollut edullista ja houkuttelevaa. Ja jos kesäaikana voitaisiin aurinkosähkön tuoman lisäsähkön avulla tuottaa lämpöä ja lämmintä käyttövettä, niin siinä on mahdollisesti potentiaalia sähköverkon tasapainottamiselle. Viimeisenä motivaattorina on investointilaskelma. Ja tämä on oma henkilökohtainen motivaattorini, sillä olen henkilökohtaisesti kiinnostunut investointilaskelmista. Pääaineenani opinnoissani on ollut energiasysteemit ja markkinat, ja olen itse erittäin kiinnostunut energiamarkkinapuolelta, mikä johtaisi siihen, että investointilaskelma on myös minun mielenkiinnon kohteitani. Sitten käydään läpi työn ongelman rajaus ja tavoitteet. Eli työ on siis rajattu siten, että siinä pyritään tutkimaan kesäajan tuotannolle tarkoitettua ilmavesilämpöpumppujärjestelmää olemassa olevan tuotantojärjestelmän rinnalle. Ja tämä rajaus on tehty siksi, että halutaan tutkia, että voisiko pienellä investoinnilla investoida ilmavesilämpöpumppujärjestelmää ja lisätä se tuotantojärjestelmän rinnalle. Työn tavoitteena on siis järjestelmän lämmityskapasiteetin mitoitus kesäajalle, ja tässä järjestelmällä nimenomaan tarkoitetaan sitä ilmavesilämpöpumppujärjestelmää, mihin tehdään se investointi. Ja toisena tavoitteena on tutkia, että onko se investointi sitten kannattavaa, että kannattaako kesäajan tuotantoon sijoittaa ilmavesilämpöpumppujärjestelmä. Lähestymistapa ja aineisto. Tässä diplomityössä käytettiin case-tyylistä lähestymistapaa, ja tapauksiin otettiin 4 Advenin kaukolämpöverkkoa. Aineisto saatiin Advenin kaukolämpölaitoksilta, sieltä saatiin paljon tuotantodataa, joita käytettiin laskelmissa. Investointilaskelmaan tarvittavat datat otettiin julkisista lähteistä, sillä haluttiin suojella Advenin sopimuksen luottamuksellisuutta. Ja laskentatyökalu on toteutettu Microsoft Excelillä, joten siirrytään seuraavaksi laskentatyökalun läpikäymiseen. Kuten äsken mainitsin, laskentatyökalu on toteutettu Excelillä ja se on investointilaskentatyökalu. Tarvittava lähtödata koostuu kaukolämpöverkon historiallisesta tuotannosta, säädatasta ja sähkön pörssihinnasta. Lisäksi laskentatyökaluun lisätään erilaisia muuttuja riippuen kaukolämpöverkon ominaisuuksista. Näitä erilaisia muuttuja ovat esimerkiksi kaukolämpöverkon sisäänmenon lämpötila ja aikaisempien tuotantomenetelmissä käytettyjen kattiloiden hyötysuhteet. Tämä työkalu sitten vertailee historiallista tuotantoa ja sitten tutkii, että olisiko siellä historiallisesti pystynyt mahdollisesti tuottaa kaukolämpöä ilmavesilämpöpumpuilla, ja sitten se projisoi mahdolliset rahalliset säästöt polttoainekuluista tulevaisuuteen.
Tähän työkaluun on lisätty sensitiivisuusanalyysi, mikä on toteutettu skenaariomallilla, eli siihen on tehty 3 eri skenaariota, jotka ovat pessimistinen, tavallinen ja optimistinen skenaario. Jokainen näistä skenaarioista antaa takaisinmaksuvuoden, diskontatun takaisinmaksuvuoden, nettonykyaarvon ja sisäisen korkokannan. Lähdetään tutkimaan tapauksia. Eli ensimmäinen tapaus oli pieni kunta Pohjois-Savossa. Tässä kaukolämpöverkossa päätuotantomenetelmänä on 2 megawatin kiinteän polttoaineen kattila, jonka pääpolttoaineena toimivat puuhake ja turve. Varalla täällä laitoksella on 2 kappaletta öljykattiloita, joiden kilpitehot ovat 2 megawattia ja 4 megawattia. Vuotuinen lämmityksen tarve on 12 gigawattituntia ja kesäajan keskikuorma tunnissa on noin 0,6 megawattituntia. Tästä taulukosta nähdään, että investointi ei tosiaan näytä houkuttelevalta missään skenaariossa. Ainoa skenaario, missä takaisinmaksuaika oli investoinnin eliniän sisällä, oli optimistinen skenaario. Investoinnin eliniäksi on asetettu 25 vuotta, koska se on oletettu lämpöpumppuinvestoinnin kesto. Ja nettonykyaarvosta huomaamme myös, että jokainen skenaario tuotti tappiota, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että missään skenaariossa polttoainekuluista säästetyt tuotot eivät pystyneet kattamaan lämpöpumppujärjestelmän investoinnin määrää. Eli ensimmäisessä tapauksessa lämpöpumppuinvestointia ei suositella. Toinen tapaus on pieni teollisuusalue Itä-Suomessa. Ja tällä pienellä teollisuusalueella Itä-Suomessa pääkattilana toimii 1 megawatin pellettikattila, minkä pääpolttoaineena on puupelletti. Varakattilana toimii kilpiteholtaan 1,95 megawatin öljykattila. Tämä verkko on huomattavasti pienempi kuin äskeinen verkko, sillä vuosittainen lämmityksen tarve on vain 2,6 gigawattituntia vuodessa, ja kesäajan keskikuorma tunnissa on noin 0,15 megawattituntia. Ja tässä tapauksessa, kun tarkastellaan taulukkoa, missä näkyy skenaariot, huomataan, että investointi alkaa näyttää houkuttelevalta. Jokaisessa skenaariossa päästiin 25 vuoden sisällä takaisinmaksuaikaan myös diskontatuissa arvoissa. Optimistisessa skenaariossa lämpöpumppu maksoi itsensä takaisin jo 4 vuodessa. Nettonykyaarvosta huomataan, että jokainen investointi tuotti tulosta ja oli positiivinen. Joten täällä kaukolämpöverkossa kannattaa harkita vakavasti, että kannattaisiko sijoittaa ilmavesilämpöpumppujärjestelmään, joka on mitoitettu kesäajan lämmitystuotannolle. Kolmas tapaus oli laskettelukeskus Pohjois-Suomessa. Täällä laskettelukeskuksessa ja tässä kaukolämpöverkossa tuotettu pääkattilana on 2 kappaletta kiinteän polttoaineen kattiloita, joiden kilpitehot ovat 2,5 megawattia sekä 2 megawattia. Tällä kaukolämpölaitoksella oli 3 öljykattilaa varalla, joiden kilpitehot ovat 1, 3 ja 4 megawattia. Pääpolttoaineena tälläkin laitoksella toimii turve ja hake. Tässä verkossa huomataan, että tämä on huomattavasti isompi kuin mikään aikaisempi keissi, ja täällä vuotuinen lämmityksen tarve on 23 gigawattituntia ja kesäajan keskikuorma tunnissa noin 1,25 megawattituntia. Ja kun tarkastellaan taas taloudellisia lukuja, huomataan, että myöskään tässä verkossa ei näytä houkuttelevalta sijoittaa ilmavesilämpöpumppujärjestelmää. Tässä huomaamme sen, että missään skenaariossa ei päästy järkevään takaisinmaksuaikaan, ja kaikki skenaariot tuottavat huomattavia tappioita. Syy tälle on se, että turve ja hake ovat historiallisesti olleet todella halpoja polttoaineita, ja Pohjois-Suomessa kesäaika on valitettavan lyhyt, joten kesäajalle mitoitettu lämpöpumppu ei ole kannattavaa hankkia. 4. tapaus on pieni kunta Etelä-Suomessa. Tällä pienessä kunnassa pääkattilana on 1,5 megawatin pellettikattila, jonka polttoaineena on puupelletti. Varakattilana toimii 3 megawatin maakaasukattila ja vuotuinen lämmityksen tarve on 5 gigawattituntia. Kesäajan keskikuorma tunnissa on noin 0,3 megawattituntia. Täällä tarkastellessamme taulukkoa, missä on eri skenaariot, huomaamme, että nyt alkaa taas näyttää houkuttelevalta investoinnit. Jokaisessa skenaariossa päästiin järkevään takaisinmaksuaikaan,
Ja huomataan, että jokainen skenaario tuotti huomattavia säästöjä polttoainekuluissa, kun tarkastellaan nettonykyarvoa. Ja tässä myös huomaamme, että täällä keississä on huomattavasti vähemmän variaatiota takaisinmaksuajassa eri skenaarioissa kuin case 2. Sitten päästään yhteenveton tuloksista. Arvelin isommilla hake- ja turvepolttoisilla laitoksilla lämpöpumpun hankkiminen kesäajan kuorman kattamiseksi ei ole kannattavaa. Eli nämä isommat verkot, kun niissä on ollut haketta ja turvetta pääosin, niin niissä historiallisesti on se polttoaine ollut niin halpaa, että ne mahdolliset säästöt, mitä lämpöpumppu-investoinnista tehdään, ei riitä kattamaan sitä investoinnin alkusijoitusta. Lisäksi siellä Pohjois-Suomen laskettelukeskusverkossa kesäaika oli niin lyhyt, joten jos se mitoitetaan vain kesäajalle, niin siitä ei ole hyötyä muina hetkinä vuodessa. Mutta pienellä pellettilaitoksessa lämpöpumppu-investointi on houkuttelevaa, koska historiallisesti pelletin hinta on ollut huomattavasti suurempi kuin turpeen ja hakkeen. Eli jos verrataan sähkön hintaa pelletin hintaan, niin siinä on mahdollisuus tehdä isoja säästöjä, jos pellettituotanto korvataan sähköllä. Ja lisäksi kun nämä verkot oli niin pieniä, missä käytettiin pellettiä, niin se investointi siihen kesäajan kuorman kattamiseksi ei ollut kovinkaan iso. Joten se erotus on helppo sitten kattaa sillä, koska pelletti on historiallisesti ollut niin kallista. Tästä voidaan päätellä, että polttoaineen ja sähkön hinnat sekä niiden kehitys on vaikuttavin tekijä investoinnin kannattavuudessa. Tässä vielä kerrataan näitä eri keissien keskiarvolämpötiloja ja COP-arvoja. Ja huomataan, että ne ei vaihtele niin paljon eri tapauksien välillä, mutta esimerkiksi case 3, joka oli Pohjois-Suomessa, niin siellä on huomattavasti pienempi keskiarvolämpötila, joka johtaa siihen, että keskiarvo COP on huomattavasti pienempi kuin muissa tapauksissa. Ja Etelä-Suomen, eli case 4 verkossa keskiarvolämpötila on huomattavasti suurempi, mikä johtaa yleisesti suurempaan COP-arvoon. Ja seuraavaksi voidaan käydä läpi laskentamallin rajoitukset. Eli rajoituksia laskentamallissa oli seuraavanlaisia. Laskentatyökalu toimii joko tai periaatteella, eli se lämpöpumppujärjestelmä ja kattila, niin niitä ei voida ajaa samanaikaisesti. Tämä rajoitus tuli siitä, että kun aluksi tehtiin ja rajattiin aihetta, haluttiin nimenomaan semmoinen järjestelmä, mikä voisi kattaa kesäajan tuotantoa. Seuraava rajoitus on se, että menolämpötila ja hyötysuhde on arvioitu vakiolukuina. Todellisuudessa menolämpötila ja hyötysuhde vaihtelee kuukausittain. Ja tästä päästään jatkotutkimuksiin ja jatkokehitysideoihin, eli tuotantopuolen kehitys. Ensinnäkin, jos tehtäisiin jatkossa laskentamalli, kannattaa toteuttaa se siten, että kattila ja lämpöpumppu pystyvät ajamaan samanaikaisesti ja tuottamaan lämpöä samanaikaisesti. Lisäksi lämpöpumpun tarkemmat COP-arvot olisivat hyvä pyytää laitetoimittajilta. Tässä työssä COP-arvot on laskettu teoreettisesti, eikä oltu saatu laitetoimittajilta tarkkoja lämpöpumppujen toimintasuorituskykyarvoja. Ja sitten lisäksi kattilan hyötysuhteen ja menolämpötilan dynaaminen mallinnus olisi järkevää, sillä tässä työssä ne oli otettu vakiolukuina. Toisena jatkokehitysideana olisi se, että muutettaisiin malli 15 minuutin aikaresoluutioon. Tämä ehdotus tulee siitä, että tänä vuonna sähkömarkkinat ovat uudistettu ja nykyään sähkön pörssihinta on 15 minuutin aikaintervalleissa. Kolmantena jatkokehityksenä tälle työlle olisi se, että voisi myös huomioida ympäristövaikutuksen ja potentiaalisen osallistumisen sähkön reservimarkkinoille. Ympäristövaikutuksia voisi olla isoja, koska lähtökohtaisesti tässäkin työssä tutkittiin verkkoja, mitkä on käyttänyt turvetta polttoaineena ja öljyä polttoaineena, joten jos turpeen ja öljyn pystyisi korvata sähköllä ja lämpöpumpuilla, niin sillä voisi olla huomattavia ympäristövaikutuksia. Ja lisäksi kun sähköä käytetään tässä lämmön tuotantoon, niin tässä työssä jatkossa voisi tutkia myös potentiaalista osallistumista sähkön reservimarkkinoille, sillä siellä voi olla semmoista kannattavuutta lisääviä tekijöitä, mitkä kannattaisi tutkia. Lopuksi haluan esittää kiitokset vielä
työnantajille Adven Oy:lle sekä työkavereilleni ja ohjaajilleni Advenilta. Sekä haluan myös kiittää Aalto-yliopistoa ja erityisesti professori Risto Lahdelmaa. Kiitos.